Tosiaan, tervetuloa uuteen Bravli-videoon. Mä oon tällä hetkellä kipeänä, mutta toivottavasti se ei haittaa mitenkään. Me ollaan saatu uusi Bravler Kenji. Tää näyttää sille Fruitinia ja en mä tiedä. Mut mä oon käsittää mun klaanilaisilta, että tää on ihan sika OP. Venat tää maksaa 30. Oh my days, taas menee rahaa. Mä oon niinku käyttänyt varmaan viimeisen 2 kuukauden sisällä Bravli 500 euroa. No ihan sama, 30 eteen paljon. Äijät, nyt mä en oo rehellisesti varma, onks mulla oikeesti niille rahaa. Mä aina sanon tälleen, mut nyt mä en oo oikeesti varma. Nyt pitää toivoa, please. Koska tää on mun ainoa video ja onhan mulla. Yes, ostaminen onnistui. Ja come on, Kenji. Okei, tää on kyllä ihan sikaleija Brawler. Tuolla on joku kinkku seläs. No, nyt ei ole vielä joulu. Tuolla on joulukinkku seläs, mutta ihan sama. Aini ja sitten, että saa nää emotetkin ilmaiseksi. Yes. Okei, eiköhän päivitetä tää täysille. No ei päivitetäkään, mulle rahaa. Oh my days, mihin mä oon käyttää mun kaiken rahaa? Tää on muuten vähän diheä tilanne, mä en edes pääs pelaa tätä uutta hahmoa kokonaan. Tää niinku tietteks, että mä en saa gadgetteja, starpoweria ja kaikkea tällaista. No ihan sama, mä menen pelaa nytten yhden pelin ja sitten mä menen pelaa offscreeniin pari peliä. Ja mä mietin sillä aikaa, miten mä saan rahaa kerättyä. Eiköhän mä keksi jotain, mä oon kuitenkin Albert Einstein. Tai niin ainakin jengi kutsuu mua. Mulle ei oo mitään hajua, mitä tää tyyppi tekee. Ainoa mitä mä tiedän, että tää tekee joku sellasen dashin, sen superi. Mä en tiedä hyökkäyksistä mitään. Tää dash niinku Mortis, ja nyt tää lyö, ei kun tää tekee tälleen vuoroperä. Okei, tää tulee olemaan vähän hankala hahmo pelata. Ja sieltä niin, kattokaa tää super, tää ihan sairas. Ton mä tiesin, mitä toi tekee, ihan helppo. Mut toi super on mun käsittääkseen se, mikä tekee tästä hahmosta ihan sika OP. Okei, Frank. Ai niin, nää botteja, nää ei tee mitään. Äijät, kestäkää tää yksi bottipeli, mä en pelaa sit offscreenia pelejä ja näin tuu bottipelejä. Okei, siihen kun oli Frank. Kattokaa tää. Väistetty. Ching. Ja helppo. Okei, en mä tiedä, mun klaani sanoo, että ihan sika OP-hahmot. Ikinä ei ollut näin OP-hahmoa. Mut en mä kyllä näe sitä, että miksi tää niin OP. Kyllä mä väitän, toi Mou on vieläkin OP-pi kuin tää. Okei, otetaan siitä helppo. Ching ching ja helppo. Mä en tiedä, miksi mä teen jotain sound-efektejä mun suun. Ihan sama. Okei, että mä menen nyt pelaa offscreeniin pari peliä, nähdään kohta. Ja boom. Mä taisin kyllä pelaa vähän enemmän kuin pari peliä, itse asiassa pari kymmentä peliä pelasi. Mut ihan sama, en mä usko, että ketään haittaakaan se. Äijät, mä taisin äsken muistaakseni sanoa, että Kenji tekee OP se superi. No mä olin väärässä. Tästä hahmosta tekee OP se gadget ja se superpower, ei kun mikä tää. Starpower anteeksi. Koska tää gadget, en mä jaksa lukea tätä. Mutta tää HP takas, mitä sä oot menettää viimeisen 3 sekunnin aikana. Ja mä väitän, että tää ehkä OP gadget, mitä ikinä on lisätty tähän peliin. Ja mä en edes vitsaile tällä hetkellä. Yleensä mä yliliioittelen aina ihan sika, mutta tällä kertaa ei. Mut tosiaan sitten starpowerkin on ihan sika OP. Mä näytän teille kohta miksi, koska mä ostan sen nyt. Mä oon taistellut muitkin Genjiä vastaan tuo Solo Showdownissa. Mä aina ihmetellyt, että miten mä ikin voitan niitä. No se on tuo Starpowerin takia. Ja mulle ei ole rahaa, joten mun on pakko ostaa gemei. Oh my days, äijät, mikä mua vaiva. Mä käytän taas 36 euroa tähän hahmo. Muistakaa, äijät, että raha on vaan paperi ja Brawl Stars gemit on dopamiini. Jää, musta voisi legit tulla runoilija. Mä sanoin, että on ihan sika hyvin. Okei, siitä niin. Oliks mulla tilin rahaa? Ja onhan mulla, yes. Mulla äijät sit kurkku vähän kipeä. Mä toivon, että mä kuulostan tyhmältä. Okei, sit ostetaan tää määrä rahaa. Mä en oo ikin nostaa rahaa gemeltä. Tää tuntuu niin tyhmältä, ihan sama. Sitten päivitetään Kenji yksi taso ylemmäs näin. Onks mun rahaa? Onhan mulla. Ja tää Star Power. Vältetty, okei, mä en jaksa lukea tota. Mutta tää antaa sellaisen suojan sulle, että sä tota melkein yhtään damakea josta ekas shotissa. Mä en jaksa lukea tota, mutta mä näytän pelissä, miten tää toimii. Mä onhan tää nyt oikee. Onhan tää. Kiitos. Te näette äijät pelissä, miten ne opetaa. Tai eka kerta, kun mäkin menen tää Star Powerin peliin. Mutta nyt mä väitän, että mä tuun voittaa jokaisen pelin. Okei, let's go. Koitetaan saada tää rankille 20 ainakin tässä videossa. Ja tosiaan, että kiitti ihan sikana 30 000 tilaista. Mä vielä kiittää kertaakaan videolla siitä. Mut parempi myöhään, koska tosiaan, että mun spessuvideo tulee olemaan Bravli kännissä, koska sitä on pyydetty niin paljon. Mä ajattelin, että mä teen siitä suoraan spessuvideo. Mä koitan mahdollisimman pian kuvata se heti, kun mulla on hyvä hetki. Mut joo, alkaa valmiin, koska sellainen video tulee, okei. Joten tilatkaa kanava, jos teet toi ja tykätkää videosta, koska se video tulee olemaan ihan sairas. Lähiviikkoja aika kyllä mä veikkaan, että teen sen. Ja aini tosiaan, mä en ole vielä näyttää, mitä tää gadget toimii. Te näette heti, kun mä otan damakin. Okei, mennään puskeen jotain. Mut tulee legit fiilis, kun oikein nimi on, mitä mä väistän näitä shotteja. Mä oon tiimaamassa takaa, mitä tää luulee. Mortis, tee vähän damakea muu. Mä haluun näyttää, mitä tää gadget toimii, okei. Oi, tuu tänne Mortis. Kattokaa tää super, kattokaa tää super. Oi. En, siis tää on liian OP, tälle ei voi legit kuolla. Kattokaa, nyt mä saan HP takas, kun käytän Genjit. Tälle ei voi kuolla. Okei, siellä on toinen Genji. Ja helppo. Tää superki on niin sairas. Oi, ja helppo. Miten toi edes yrittää tapella mua vastaan? Okei, siitä niin, eka voitto. Ai niin, kiitti Markus Tikalle ihan sikana. Tää äijä lahjoitti mulle ihan sikan rahaa kommenteissa. Mä en tiedä, mitkä tän motiivit oli, mut kiitos. Mut äijät, mä sanon nyt suoraan, että älkää lahjoittako mulle rahaa, joko? Koska mä tuun käyttää teidän rahat johonkin ihan tyhmiin juttuihin. Mä käytän teidän rahat johonkin Bravliin. Mä tilaan ruokaa Voltissa. Mä käytän johonkin ihan tyhmä juttu. Mä sanon, että pitäkää ne rahat itellään, tehkää tai järkevämpää niillä, kun annatte mulle. Oh shit, koletti, miten sä luet tekemässä?
Okei. Eka kerta, kun me saatan kuolla. Ja ei, mä otan HP takaisin, lähden karkuun. Ja tosiaan, tää on vika kerta, kun me päästään jonkun videolle siitä, että se on lahjoittanut mulle rahaa. Mä en tuu enää jatkus päästä. Just sen takia, koska mä en halua, että on lahjoittanut mulle rahaa. Okei, siitä olette. Mut kiitos kuitenkin Markus Tikalle, ja älkää lahjoittako mulle tulevaisuudessa rahaa siltä kannalta, että haluatte päästä videolle. Koska te ette tuu pääsee. Ellei joku nyt lahjoittaa jotain 1000 euroa. Sit mä ehkä saatan pitää. Okei, ei. Oh shit, tää heppun kuvaus katkes. Okei. Mulla on jo 8 mehua, etteikö tääkin ole jo voitettu peli. Ai niin, mä sain kuulla huonoja uutisia. Te tiedätte ne paavapesusieniskinit. Äijät, mä luulin, että ne ei tule enää tulevaisuuden shoppiin. Sen takia mä oon käyttänyt joku 50 euroa siihen päivitykseen, että mä saan ne kaikki skinit. No nyt mä näen äsken TikTokissa jonkun videon, ne ilmeisesti tulee shoppiin toi eventin jälkeen. Ja kaikki saa ostettu ne jollain pilkkahinnalla, joten mua ärsyttää, että mä käytin just 50 niihin skineihin. Mut ei voi mitään, Bravely on aina tehnyt mulle väärin. Mä olisin halunnut olla joku yksi ainoista ihmisistä maailmasta, joka omistaa ne. Ihan helppo. Mut nyt tulee shoppia, jokainen teistä 9-vuotias lapsista tulee omistaa ne. Okei. Käydään hakee toi Ching Chang Chung. Ja ui! Okei, se sai uuden robotin. Ihan sama. Okei, mitä sä yrität? Siis tällä hahmolla ei voi rehellisesti kuolla. Äsken kun mun loppui toi video kesken, niin niillä meni joku 10 sekkaa kuitenkin tappaa, mut... Okei, mitä sä mitä toi yrittää? Mua niinku... Vaan hävettää ton puolen. Okei, yhden voiton päässä rank 20. Niinku mä en edes ymmärrä, miksi jengi yrittää tappaa tätä hahmoa. Tää oli ihan OP. Okei, tuolla tulee Mr. Krabs. Ja mitä Mr. Krabs tekee? Tuolla on itse asiassa oikein Mr. Krabs. Oi, mitä sä teet? Mitä sä teet? Sä et osunut mun kertaa, kun sä osuit mun kerrassa tänne makeen. Vau, mitä sä teet? Yrität sä legit tappaa? Yrität säkin legit tappaa, mutta kato, mulla on vielä täytet HP. Supercell, please, älkää nerfatko tätä hahmoa. Tää on mun mielestä ihan balanced. Ja äijä, taas mä mainitsin sitä asiaa, mutta kiitos Supercellille, kun ne teki aina näitä OP-hahmoja, mitä ei voi saada millään muulla kuin rahalla. Mun kaltaiset eli yhtä rikkaat kuin Elon Muskit ja nautti tästä hahmosta hetki aikaa ne muut. Ja sit kun muut pystyy saada tämän hahmon, tää nerfata ihan huonoksi. Niinku jonkun viikon jälkeen tää on nerfattu jo siihen kuntoon, että kukaan ei halua ottaa tätä. Niinku sua ällöttää katsoa tätä hahmoa päijäs, mutta nyt tää on ihan sika OP. Okei, siitä. Mä voin vaan puskea tälleen. Jos tää tekee muuhun vähän liikaa damagea, mä vaan käytän ton hiili joku. Tälleen, mitä sä teet nyt? Oh shit! Näköjään tällä hahmolla voikin kuolla. Tätä pitää varmaan buffaa vähän lisää. Ja sit rank 20. Okei, mä menen tästä Trio Showdownia. Onks Genshin OP sielläkin? Mä en oikein pelaa mitään muut kuin soloa tällä Genshin. Oh my days, mä tuun auttaa tiimi. Ja helppo. Joo, okei, mä en saa tapettua sitä, mutta onneksi meidän karhu kärrää. Venä, tekikö sitä karhu just mun damake? No, nää karhut on liian raakoja. Mies vai karhut? Totta kai mä otan miehen. Nää karhut just koitti tappaa mua. Minne saa mut? Okei, nyt mä ehkä saatoin kuolla. Okei, ei ehkä kuitenkaan liian ylimielinen saa olla, mut saa olla vähän. Okei, väistetty. Ei. Miten täällä on mukaan vieläkin 4 tiimiä? Miten tänne mahtuu edes 4 tiimiä? Nyt täällä on 3. Okei, ei. Come on, karhui. Me ollaan top 2:sta karhuansia. Jees, kiitos jos katsoit tämän videon tänne asti. Nähdään seuraavassa videossa.